Yksi aamu se jo Marianan ovella ja huokaillen kolkutti. Ensi kerran kun avainta liikutti, ei Mariana huomannu. Oi onko se minun isäni, joka minulle kolkuttaa? Vai onko se veljeni Juhani, joka avainta liikuttaa? En ole minä sinun isäsi, enkä veljesi Juhani. Vaan olen sun sulhosi Vilhelmi, joka tullut olen vieralta maalt. Mariana avasi ovensa, pyysi tulla mun sisälleen. Ja laitti sen sänkynsä lämpimään ja pyysi mua levolle. En ole minä työstäni väsynyt, enkä matkasta pitkästä, vaan vaadin sen valani takaisin, jonka olen minä vannonut. En anna minä valasi takasi, jonka olet mulle vannonut. Ennen kuin lepäät mun rinnallani ja suutelet minua. En voi minä kansasi levätä, ei ole mulla ruumista. Enkä myöskään suudella, ei ole mulla huulia. Kirkkomaallen kylmälleen minä siunaan sinua. Ja huulilla kylmillä suutelen ja lopetan elosi. Kukko kun lauloi ja kello se löi, niin päivä se valeni. Niin silloin tuo huokava haamukin pimeyteen vajosi. Mariana puki yllensä läksi ulos astumaan. Yksi tähti putos alas taivasta ja lopetti elämään.